Hyvä. Mahtavaa. Supistustuntemukset ovat usein joko selässä tai mahan puolella, ja myöhemmin synnytyksessä ne siirtyvät paineeksi alaspäin. Lantion painaminen voi helpottaa näitä tuntemuksia ja onkin paljon käytetty kivunlievitysmenetelmä. Synnytyksen aikana lepo on tärkeää. Yritä etsiä asentoja, missä pystyt lepäämään, mutta samalla pitämään lantion auki. Esimerkiksi kyljellään maatessa polvien väliin kannattaa laittaa tyynyjä tai pähkinäpallo. Jos se auttaisi pitämään jalat auki ja auttaa sua rentouttaa reidet ja vakaa. Tässä asennossa voi myös ponnistaa. Pysyykö se siinä? Joo. Mulla on tää lämmin pussi. Mä vähän lämmitän sun